vedeksi ja sitten se on edessä pipon tai lippahan vaihto. Siinä huoltajalla tehtävää. Muistuttaa vähän Alameinin taistelijoita tuo niskasuusta. Jaha, aikamoista taistelua onkin kyllä tuo taistelu onkin. Ja nyt se on käynyt, niin kuin Pertti sanoi, niin se murske on kyllä ihan jo muuttunut vedeksi, mutta hän pitää silti edelleenkin. Siinä kuitenkin taitaa olla sen verran piileyttä, että se tuntuu mukavalta niskan kohden, niin hän vielä ei ole vaihtanut lippistään. Kinnunen tekee siis ihan samalla tavalla omassa. Ja nyt nähdään Jarkko tuolta. Nymark edelleenkin on edellä. Katsomme Montjuikin Olympiastadionilta tätä kilpailua, joka kävellään Barcelonaan keskustasta TV-kuvan perusteella. Mekin tätä seuraamme Nymark ja Kinnunen. Ja Kinnunen on tavoittanut Nymarkia. Tämä on hyvä merkki, kun tässä menevät siis 7. ja 8. tässä kilpailussa. Ero oli suurempi mielestäni. Kummatkin herrat katsovat kelloa, tulevat maalin kohdalle ja siitä voi hyvin tarkkailla oman vauhtinsa ja sen he juuri tekevät. Tämä on taistelua kelloa vastaan omien voimien tuntemusta. Niin saa mennä siellä missä menee. Nyt on vain pidettävä ajatukset tiukasti kiinni suorituksessa, eli tässä vielä hyvä tulee. Oli hyvä merkki, että Nymark ei päässyt karkuun. Se on toinen asia, että oliko Silmä näkevinään jonkinlaista kulmikkuutta Jarkon kävelyssä. Vaikea sanoa, mutta tosiaan niin kuin Jarkko sanoi, hän on